Euroopassa asuu nykyään yli 500 miljoonaa ihmistä. Miten voimme tuottaa pysyvästi terveellisesti, turvallisesti ja kohtuuhintaisesti elintarvikkeita nyt ja tulevaisuudessa? Ratkaisuna avaimet ovat viljelijöillämme. He ovat keskeisessä asemassa taloutemme ja yhteiskuntamme kannalta. EU:ssa on yli 12 miljoonaa kokoaikaista viljelijää ja 46 miljoonaa henkilöä työskentelee maa- ja elintarviketaloudessa. Maataloustuotanto on kuitenkin riippuvainen taloudellisesta suhdanteista ja säästä, joihin viljelijät eivät voi itse vaikuttaa. Tämän vuoksi heitä tuetaan Euroopan yhteisen maatalouspolitiikan eli YMP:n kautta. Tuki tarjoaa turvaverkon monille erilaisille viljelijöille ja viljelymenetelmille riittävän elintarviketuotannon takaamiseksi Euroopassa. Politiikka on muuttunut aikojen kuluessa. Viimeisimmän uudistuksen mukainen YMP on entistä vihreämpi, reilumpi ja tehokkaampi. Maanviljelijöille myönnetään tulotukea, jonka tarkoituksena on varmistaa, että elintarvikkeiden tuotanto jatkuu kaikkialla EU:ssa sekä auttaa maanviljelijöitä tuottamaan julkishyödykkeitä. Lisäksi YMP tarjoaa viljelijöille uusia keinoja, joiden avulla he voivat vahvistaa asemaansa elintarvikeketjussa. Eurooppa on tunnettu kaikkialla maailmassa laadukkaista ja monipuolisista elintarvikkeistaan ja ruokaperinteistään. YMP:n ansiosta EU:n viljelijät voivat varmistaa, että niin nykyisille kuin tulevillekin sukupolville on tarjolla runsas valikoima laadukkaita eurooppalaisia tuotteita. Euroopan yhteinen maatalouspolitiikka. Pidetään huolta juuristamme.